kannattaa vaan niin kuin ymmärtää se, että ne on vanhempia versioita. Ja niissä ei sinänsä ole mitään vikaa, että niitä voi ihan hyvin käyttää vielä, niitä versioita, joissa kuvissa on vaikka tuo 2.0 tai 3.0. Mutta ne on vaan vähän vanhempia. Ja mihin näitä lisenssejä oikein sitten tarvitaan? Meillähän on tekijänoikeusjärjestelmä, että meillä on kansainväliset tekijänoikeussopimukset. Mutta sitten se taas tarkoittaa myös sitä, että jokaisessa maassa on oma kansallinen lainsäädäntö ja oma järjestelmänsä, miten näitä asioita tulkitaan, minkälainen on, minkäla, miten niitä, minkälaisia järjestöjä on olemassa ja miten näitä asioita hoidetaan, niin siksi on tarvittu joku tämmöinen järjestelmä, miten voidaan helposti esittää se, että mitä kaikkea tällä aineistolla voi tekijänoikeuden perusteella tehdä ja mitä sillä ei voi tehdä. Ja miksi tämmöinen on nyt yleistynyt tässä viimeisimmän 20 vuoden aikana, niin yksi syy on tämä internet, eli koko ajan tulee entistä enemmän tavaraa, kuvaa, ääntä, kaikkea mahdollista. Ja sitten se verkkokäyttäytyminen voi hämärtyä, että ei tiedetä, että mitä tällä saa tehdä ja saanko minä nyt jakaa tätä ja mistä tämä, niin kuin tämä kuva tulee ja pitääkö minun nyt viitata tähän tekijään ja näin. Tähän ollaan koitettu saada sitten selvyyttä näillä lisensseillä. Ja tietysti myös se, että kun tutkimus ja opetus on kansainvälistä ja julkaiseminen on kansainvälistä, niin siinä on hyvä, että on joku tämmöinen järjestelmä, mikä on kaikille mahdollisimman selkeä. Ja totta kai meillä rinnalla on erilaiset sopimusmekanismit, sovitaan miten erilaisia aineistoja saa käyttää, mitä saa julkaista, mitä ei. Ja joskus ne sopimusmekanismit voi olla aika monimutkaisia, niin tähän rinnalle on haluttu sitten tämmöinen yksinkertaisempi ja helpompi sopimusmekanismi. Niin siksi näitä lisenssejä on ruvettu käyttämään. Ja tämmöinen niin kuin minun oma huomio tästä asiasta on, että sitä mukaan tämä tekijänoikeusjärjestelmäkin tulee ymmärrettäväksi, mitä enemmän sitä tuodaan näkyväksi, sitä kaikkea, mitä siihen jaettava aineisto voi liittyä, että siihen kuvaan on erilaisia oikeuksia, tekstiin on erilaisia oikeuksia, niin näitä lisenssejä kun käyttää, niin niitä juttuja joutuu miettimään aika paljon enemmän ja kyseenalaistamaan myös. Ja yliopistolla me törmätään näihin CC-lisensseihin aika monessakin järjestelmässä. Moodlessa kysytään, kun sinne tallennetaan aineistoa, että minkälaisella lisenssillä sen saa julkaista. Tutkimusportaalissa eli Tuhatissa, siellä kun rinnakkaistallennetaan tai te tallennatte itse artikkeleita, siellä kysytään minkälainen lisenssi tällä on vai onko tekijänoikeussuoja ihan kokonaisuudessaan teillä tai jollain muulla. Unitubessa pitää valita, kun lataa videoita, minkälainen lisenssi. Eetheisiksessä julkaista opinnäytteitä, siellä pitää valita. Ja kaikenlaisia erilaisia julkaisualustoja, mitä meillä onkaan, siellä pitää valita näitä käyttöoikeuksia. Samoin aineistohallintasuunnitelma on aika monelle varmaan jo tuttu, niin siellä pitää kertoa siitä, että miten avaat aineiston, minkälaisia lisenssejä käytät. Ja välttämättä se ei ole tietenkään siinä vaiheessa selvää, kun tehdään tutkimussuunnitelma tai aineistohallintasuunnitelmaa, ja sitten senhän voi jonakin päivänä myöhemmin mennä selkiyttymään, kun se itsellekin selkiyttyy paremmin se aihe. Mutta siihen törmää nykyään hyvin monessa eri paikassa. Sitten mä lätkäsin nyt kokonaisuudessaan tähän, että miksi myös niitä lisenssejä tarvitaan. Meillä on tekijänoikeuslaki ja ne meidän lisenssit ei toimisi, jos meillä ei olisi tätä tekijänoikeuslainsäädäntöä. Mutta sitten se kaikki, mikä siellä lisenssien takana pyörii, niin se liittyy siihen meidän lainsäädäntöön, niin siellä on aika iso koneisto siellä taustalla, että miten nämä asiat liittyy mihin kaikkiin lakeihin. Meillä on sopimuslisenssit olemassa, eli me voidaan valmistaa, laki sallii meille sen, että me voidaan valmistaa yksityiseen käyttöön tietty määrä asioita. Opetuksessa ja tieteellisessä tutkimuksessa saa käyttää teoksia tietyllä tavalla. Kirjastot, arkistot, museot saa tehdä tiettyjä juttuja. Siellä säädetään lainauskorvauksesta.
erilaista julkisista esittämisestä, näyttämisestä. Ja tutkimuksessa tietysti erittäin tärkeä sitaattioikeus ja kuvasitaatti julkaisemisessa. Eli siellä pyörii tämä kaikki, ja tätähän riittää pykälä pykälältä koko ajan. Mitä enemmän sitä tekijäoikeuslakia katsoo, niin huomaa, että nämä kaikki jutut on periaatteessa typistetty niihin muutamaan logoon, jotka me aika usein nähdään tuolla julkaisuissa. Sitten ihan käydään lyhyesti läpi tämä myös, että minkälaisia erilaisia lisenssejä on. Ja monille nämä on jo tuttuja, mutta ihan kertauksen vuoksi. Että, ja sitten, jos tulee mieleen jotain, niin kysykää ihmeessä, mitä näihin liittyy. Yleisimmät on nämä CC BY ja CC BY SA, eli Share Alike. CC BY on se yhdellä tavalla yleisin ja helpoin. Sitä kun käyttää tai sillä kun ilmaisee, että minun aineisto oli sen tällä tavalla, niin sinut pitää mainita tekijänä ja se lisenssi pitää näkyä ja alkuperäinen julkaisupaikka on mainittava. Sitä teosta saa kopioida, levittää, esittää, muuttaa vapaasti ja kaupallisiin tarkoituksiin saa käyttää myös. Sitten tämä nimeä ja jaa samoin lisenssi, niin siinä samat ehdot kuin tuossa nimeä lisenssissä, mutta siinä laitetaan tämmöinen ehto vielä mukaan, että sitä aineistoa pitää jakaa samalla lisenssillä eteenpäin. Eli siihen ei saa lisätä niitä muita vaihtoehtoja, mitkä tulee tässä myös esille, että kaupallisen käytön kieltäminen ja se, että aineistoa ei saa muunnella, niin sitä ei voisi enää tässä vaiheessa lisätä. Tätä CC BY SA lisenssiä suositellaan erityisesti oppimateriaaleille, jos tuo CC BY lisenssi ei käy. Sitten on nämä vähän rajoittavammat lisenssit, mutta näitäkin näkee aika paljon. Nimeä ei kaupallinen tarkoittaa siis, että teosta ei saa hyödyntää kaupallisesti. Tätä pidetään vähän ongelmallisena, tätä non-commercial-ehtoa tässä, koska sitä, mikä on kaupallista, niin sitä on hankala määrittää. Ja se riippuu ihan vaikka tietyn maan lainsäädännöstä, se riippuu ihan sitä kulttuurista, miten kaupallista eri yhteiskunnissa on. Kaupallisuus on eri asia Yhdysvalloissa kuin kaupallisuus Suomessa. Niin siksi sitä on kehotettu välttämään, mutta joissakin tapauksissa se on ihan perusteltua käyttää. Sitten tämä nimeä ei muutoksia. Sitä kannattaa käyttää vain semmoisissa tapauksissa, kun haluaa, että sitä omaa aineistoa ei missään tapauksessa lähdetä muuntelemaan. Ja muuntelu on myös semmoinen hyvin tulkinnanvarainen. Onko muuntelua se, että muutetaan kuvan kokoa? Onko muuntelua se, että vaihdetaan väriä? Se on myös aina tapauskohtaista. Mutta joissakin tapauksissa, esimerkiksi taideteoksia, kun on jaettu, tai jotakin kirjallista, jotakin runoa, jos runosta poistaa jotakin, niin siitä lähtee jotain tärkeää pois, niin silloin tämmöinen ND-ehto soveltuu hyvin. Sitten nämä kaikista rajoittavammat lisenssit, mitä yleensä käytetään vielä. Tässä on näitä samoja, eli kaupallista toimintaa ei saa harrastaa sillä aineistolla. Tätä saa käyttää vain ei-kaupallisiin tarkoituksiin. Ja jonkun verran näkee opetusaineistossa myös tämmöisiä. Ja myöskin tämä, että ei saa muuttaa tätä lisenssiä, kun jakaa tällä SA-ehdolla, niin se on myös hyvä huomioida. Ja aika monilla kustantajilla on nykyään tarjolla tätä ei-kaupallinen ei-muutoksia lisenssi, että tarjotaan vaihtoehtoisesti joko CC BY lisenssiä, kun ollaan julkaisemassa tutkimusartikkelia, tai sitten tätä CC BY NC ND-lisenssiä. Ja siitä minä myöhemminkin vähän kerron lisää, mutta siinä kannattaa aina harkita ja lukea tarkkaan se sopimus. Siellä yleensä kuitenkin kustantaja kertoo, mitä se non-commercial tarkoittaa heidän osaltaan. Sitten on olemassa myös tämä CC0,
Eli tekijä luopuu kaikista oikeuksista, ja mistä on lain perusteella mahdollista luopua kaikista. Moraalisista oikeuksista esimerkiksi on hyvin hankala luopua, ja tämmöistä ei voi. Niin kuin sitä, sinulla on oikeus tulla tunnetuksi teoksen tekijänä, vaikka et ehkä niin haluaisikaan, mutta tämmöisiä oikeuksia on. Ja moraalisiin oikeuksiin kuuluu myös se, että sitä sinun työtä ei saa millään tavalla kohdella vastoin sitä, mikä on ollut tarkoitus. Että jos sinun tekstejä mennään muuntelemaan joksikin aivan muuksi, kun sinä olet ne tarkoittanut, niin se on sitten tämmöistä juurikin moraalisten oikeuksien vastasta. Ja tämä CC0 on hyvin tämmöinen niin kuin vapaa lisenssi, että sillä tosiaan kun kaikki tekijänoikeudet on viety pois, tekijän ei tarvitse edes viitata, mutta tutkimuksessa esimerkiksi me tiedetään, että kun tätä käytetään, niin tutkimuskäytännöt on tarkoitettu niin, että toisiin tekijöihin viitataan. Niin vaikka CC0:lla jotakin jaettaisiin, niin se on ihan perusteltua viitata tekijään. Sitten on näitä erilaisia suosituksia, mistä tekin olette varmaan nähnyt ja tutustunut näihin lisensseihin, että jaha, tämmöistä CC BY-lisenssiä suositellaan, että mitäs nämä nyt sitten on, nämä suositukset. Niin Helsingin yliopiston avoimen julkaisemisen periaatteessa suositellaan tätä CC BY-lisenssiä ja sen viimeisintä versiota. Ja tämä, mikä varmaan on puhututtanut viime aikoina ja tulee puhututtamaan vielä pitkään, tämä eurooppalaisten tutkimusrahoittajien Coalition Essen Plan S, joka periaatteessa suositellaan sitä, että kaikki julkaisut julkaistaan lisenssillä CC BY. Siihen on tullut nyt joitakin muutoksia, että tietyissä tapauksissa on hyväksyttävää käyttää myös muita lisenssejä, mutta tätä pidetään oletuksena, tätä CC BY-lisenssiä. Ja meillä tämä CC BY on sen takia tärkeää, että Suomen Akatemia on sitoutunut näihin Plan S-periaatteisiin. Ja ensi vuoden alusta tosiaankin rahoitushaussa ruvetaan kiinnittämään tähän entistä enemmän huomiota. Eli olisi hyvä löytää semmoinen julkaisukanava omalle tutkimukselle sitten, missä nämä lisenssit on mahdollisia. Sitten meillä on avoimen tieteen koordinaatio tuolla TSVn alla. Sekin on varmaan aika monelle tuttu. Ja sieltä julkaistaan erilaisia tämmöisiä linjauksia ja suosituksia. Tämmöinen kansallinen linjaus on nyt tavoittelemassa, että viimeistä vuonna 2022 kaikilla uusilla tutkimusjulkaisuilla oli CC-lisenssi. Ja ensisijaisena vaihtoehtona suositellaan tätä CC BY-lisenssiä. Ja metatiedoille CC0-lisenssiä. Ja tosiaan tämä CC0-lisenssin suositus on sille datalle ja aineistojen metadatalle, että sen käyttöä kannattaa ehkä muussa tapauksessa harkita vähän pidempään. Data ei voi saada tekijäoikeussuojaa, koska se data voi olla aivan, se voi olla tehnyt kone, se voi olla tuotu mistä vaan, mutta sitä suojaa voi saada sen data esittämismuoto, esimerkiksi tietokanta, joten siksi tälle datalle käy myös helpommin tämmöinen lisenssi, missä niitä tekijäoikeuksia ei ole. Ja kuten äsken sanoin, niin hyvässä tieteessä käytännössä kuitenkin mainitaan tekijät, mutta sitten on joitakin tämmöisiä tapauksia, että ehkä siinä niin kuin, sen takia CC BY tai ei ole suositeltu datalle, koska siellä voi tulla tämmöinen viittauskertymien ongelma. Joku muu ehkä osaa paremmin selittää tämän teknisesti, se on tämmöinen attribution stacking. Eli sitten kun tekijöitä saattaa olla siellä datan takana ja joku aivan hirveä määrä, niin sitten kun tekijöitä vaan kertyy, niin siinä ei ole välttämättä enää mitenkään käytännöllistä viitata niihin kaikkiin tekijöihin. Mutta sitten siellä datan tai siellä metadatassa voi olla sitten jotenkin määriteltynä se, miten näihin viitataan ja miten niille, jotka on kerännyt sen datan ja muokanneet sen semmoiseen muotoon, että muutkin voisi käyttää, että miten heille sitten annetaan se krediitti siitä heidän tekemästä työstä. Tämä kehittyy myös koko ajan nämä keinot. Sitten miten näitä lisenssejä käytetään ihan käytännössä.
mä nyt laitoin tuohon tuommoisen CC-kuvahakukoneella hakemani kuvan. Kuten sitten näkyy tuolla, niin siinä on mainittu kuvan nimi, kuka sen kuvan on ottanut, kenelle se tekijäoikeus kuuluu siinä. Ja tämä kuva oli vuodelta 2010, eli siinä on vielä tämmöinen CC BY 2.0 lisenssi käytössä. Ja tämä oli ihan valmiina oli siellä, että miten viitataan tähän tekijään. Tekijä on itse ilmoittanut, että tämä on. Teoksen nimi on tämä ja minä olen tämä ja minun teokseni viitataan näin. Eli sieltä vaan voi kopioida tämmöisen linkin, kun ottaa kuvan käyttöön. Minä kerron sitten seuraavaksi tässä ihan käytännön kokemuksia. Meillä on nykyisin kirjastossa tämmöinen Helda Open Books-kokoelma. Heldahan on meidän yliopiston julkaisuarkisto. Ja siellä on julkaistu jonkun verran myös kirjoja, mutta viime vuonna aloitettiin semmoinen systemaattisempi kirjojen julkaiseminen, että jos vaan oli halukkaita henkilöitä saamaan omia vanhoja kirjoja tai uusia kirjoja avoimesti saataville, niin tämä on yksi julkaisukanava. Ja siinä on ehtona se, että on työsuhde tai jonkunnäköinen affiliaatio Helsingin yliopistoon. Ja me annetaan täältä niille DOI-tunniste ja tarvittaessa uudet ISBN-tunnukset, että jos esimerkiksi ollaan päivittämässä jotakin kirjaa, että tulee vaikka uusi painos tai halutaan muuttaa jotain muuta siinä kirjassa, niin sitten tehdään uusi versio ja annetaan uudet tunnukset. Ja meillä on myös suositus Creative Commons-lisenssistä ja tästä CC BY 4.0, mutta me julkaistaan myös muilla lisensseillä, koska aina se ei ole käytännössä mahdollista julkaista tuolla CC BYlla. Ja meillä on hirveän innokkaita asiakkaita. Se on todella hyvä, mutta sitten me joskus joudutaan vähän jarruttelemaan, että vaikka halusikin julkaista hirveästi kaikkea mahdollista, niin silloin kannattaa ruveta selvittämään ensinnäkin, että onko tekijäoikeudet itsellä ja onko muilla tekijöillä mitään vastaansanomista tähän julkaisemiseen. Onko ne oikeudet tällä kustantajalla? Miten kustantajan kanssa pitäisi neuvotella tästä asiasta? Ja tosiaan, jos on enemmän tekijöitä, niin kaikilta kirjoittajilta on oltava lupa. Ensinnäkin siihen, että julkaistaan verkossa, jos sitä verkkojulkaisua ei ole aiemmin tehty. Ja sitten myös lupa siihen lisenssin käyttöön. Ja kaikki tekijäkumppanit ei ole välttämättä enää hengissä, joten sitten lupat pitää kysyä perikunnalta tai oikeuksienhaltijalta. Ja tässäkin mielessä kannattaa aina muistaa tehdä niitä erilaisia sopimuksia, että tämä CC BY tai CC-lisensointi yleensä, niin se ei poista mitään tarvetta pyytää lupia tai siitä, että ei tarvitsisi olla sopimuksia. Sopimukset kannattaa aina olla. Sitten kannattaa myös huomioida se, että kirjoittajien lisäksi tekijäoikeuksia voi olla taittajalla, kannetekijällä, kuvaajalla, kuvittajalla. Käännöksillä on sitten vielä kääntäjällä on omat oikeutensa. Ja teoksen nimi ja kansi voi myös olla niin, että ne on kustantajan oikeuksien alla vielä, että näistäkin pitää sitten vielä neuvotella. Mä nyt listasin tähän ladatuimpia kirjoja, mitä meillä on Helda Open Booksissa nyt ollut. Täällä on aika moni julkaisu semmoinen, mikä on ennestään ollut Heldassa, mutta sille on annettu CC BY-lisenssi sen jälkeen. Ja sitten on ihan uusiakin kirjoja noussut tänne joukkoon. Ja tässä on siis latausluvut nyt vuoden ajalta, kun meillä on tämä kokoelma ollut täällä. Ja siellä alkaa jo näkyä, että ihan hienoja latauslukuja löytyy. Ja aika yllättäviäkin juttuja voi tulla ja latauslukuja, että koskaan ei pidä aliarvioida sitä, mikä ihmisiä kiinnostaa. Aina voi löytyä uusia yleisöjä, kun julkaistaan uusiksi ja nostetaan teoksia esiin ja ne löytyy paremmin.
Ja tässä löytyy tosiaan monelta eri tieteenalalta ja tiedekunnasta. On valtsikkaa, maa- ja metsätaloustieteellistä. Tutkimushallinnosta on myös ollut kirjoittajia, jotka on halunnut julkaista viestinnän vuosikirjaa. Suomen kieleltä on myös julkaissut. Ja juhlakirjoja julkaistaan kanssa jonkun verran. Ja sitten meillä on myös näitä oppikirjoja tullut jonkun verran. Ja niistä mulla onkin sitten seuraava aivan tuore esimerkki. Alfasta alkuun johdatus Uuden testamentin Kreikkaan. Tämä oli nyt mulla tässä työn alla viimeisen parin viikon aikana, niin siksi mä otin tämän tähän mukaan. Ja vähän kerron siitä, että minkälainen tie tällä kirjalla oli tänne Helda Open Booksiin. Finlektuura myytiin tässä Otavalle joku aika sitten ja sitten samalla kävi näin, että oikeudet on siirtyneet sitten sinne Otavalle ja kustantaja oli päättänyt, että uutta painosta ei oteta, mutta sitten täällä taas oli kuitenkin tarve sille kirjalle ja sitä haluttiin päivittää ja sitten tekijät keskusteli kustantajan kanssa ja Otava sitten palautti oikeudet. Ja sitä jo siellä on ihan siis kirjantekijät on hommanneet taiton. Siellä on kuvien käytöstä myös keskusteltu. Ja tämä meni sillä jouhevasti, mutta sitten tuli tämmöinen pohdittava, että siellä on lainauksia Uuden testamentin tämmöistä kommentoista editiosta ja sen oikeudet on Saksan Raamattuseuralla. Ja sitten he otti yhteyttä Suomen Bibliaseuraan ja miten sitten nämä hoidetaan ja jonkun aikaa sitten siellä viestinvaihtoa oli käyty ja todettiin niin, että saksalaiset ei halunneet sitä CC by lisensointia heidän näille sitaateille, joten tämä oppikirja on nyt tämmöisellä lisenssillä kuin CC by NCSA, eli sitä saa käyttää ei-kaupallisiin tarkoituksiin ja se pitää jakaa samalla lisenssillä eteenpäin, jos siihen kirjaan tekee jotakin muutoksia, mutta näihin Uuden testamentin lainauksiin ei tulisi millään tavalla sitten mennä koskemaan. Niitä saa tosiaan niin kuin käyttää ja saa tehdä, mitä oppikirjan käytössä tarvitaan, mutta ei saa julkaista uudessa versiossa sitten näitä lainauksia. Ja tästä on sitten siellä teoksen sisäsivulla merkintä ja siellä on lisenssilogot ja kaikki muut. Ja tämä on myös siinä mielessä kiinnostava, että tällä Uuden testamentin Kreikan oppimisympäristöllä on omat verkkosivut ja sitten tämä kirja on yhteydessä niihin, että tässä on tälläkin kurssilla, niin kaikki on nyt tuolla verkossa. Ja tänään on sitten kurssi alkanut ja kirja oli tiistai-iltana tuolla Helda Open Booksissa. Että tässä tämmöinen yksi esimerkki. Sitten jonkun verran kokosin yhteen tämmöisiä asioita, että mitä kirjastosta useimmiten kysytään. Ja minä tiivistin nyt nämä kolmeen kysymykseen. Ja siihen kolmeen kysymykseen voi sisältyä aika paljon erilaisia asioita, mutta nämä on tämmöiset yleisimmät, mihin minä vastaan lähes joka viikko. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa, kun se CC by lisenssi pitää antaa sille omalle julkaisulle tai kuvalle. Kannattaa muistaa, että vaikka sitä teosta saa jakaa, sitä saa muokata, kääntää, se tekijän oikeus säilyy sinulla, eli alkuperäisellä tekijällä, ja sinun pitää aina viitata silloin, kun sitä tekstiä, kuvaa tai aineistoa, mikä se onkin, käytetään. Ja sinun lisäksi pitää viitata myös siihen paikkaan, missä se on julkaistu. Verkkomaailmassa se on yleensä linkki, mutta CC-lisenssiä voi antaa myös painotuotteille. Ja painotuotteilla ja verkkojulkaisulla pitää olla sama lisenssi, eli ei voi antaa eri lisenssiä. Jos julkaisee kirjan CC vai lisenssillä ja siitä tulee painettu versio, niin sitä ei saa julkaista. Tai sitä ei voi julkaista eri lisenssillä. Ja sitten toinen kysymys on se, ja nämä kulkee yleensä vielä rinta rinnan, että jos valitsen tämän CC by NC tai CC by NC ND-lisenssin, niin
mitä se sitten käytännössä tarkoittaa. Ja aika moni haluaisi itse asiassa valita tämän rajoittavamman lisenssin, koska tuo CC BY-lisenssi saattaa tuntua vähän liian villiltä. Se yleensä tarkoittaa sitä, että käytännössä sitä aineistoa ei voi jakaa mainosrahoitteisella tai kaupallisella julkaisualustalla tai maksullisessa koulutuksessa. Ja useimmiten mainosrahoitteisia on nämä kaikki sosiaalisen median palvelut. Sitten Akademia, Edu ja ResearchGate lasketaan myös kaupallisiksi palveluiksi. Ja maksullisen koulutuksen raja on vähän häilyvä, mutta meillä Suomessahan nyt aika paljon on maksullista koulutusta kuitenkin. Ja muun muassa avoin yliopistohan on maksullista koulutusta. Mutta sehän ei tarkoita, etteikö sitä aineistoa voisi käyttää, mutta sitten pitää kysyä myös lupa. Ja kyllä varmaan niin kuin aika monet esimerkiksi, vaikka ne olisi laittanutkin tuon CC vai NC, niin haluaa antaa avoimen yliopiston tai muun tämmöisen yleishyödyllisen kouluttajan käyttöön nämä aineistot. Varsinkin jos on työsuhde vielä yliopistoon, niin mä uskoisin, että onnistuu oikein hyvin. Ja sitten kannattaa aina lukea sieltä kustannussopimuksesta, kun siellä tarjotaan näitä eri vaihtoehtoja, että mitä se sen kustantajan näkökulmasta tarkoittaa, kun siellä kielletään se kaupallinen käyttö. Ja joissakin tapauksissa on nähnyt näitä, että kustantaja jättää itselleen oikeuden päättää sitä käytöstä niin pitkälle, että pitää sillä tekijällä pitää aina kysyä lupa, jos haluaa käyttää sitä CC-lisensoitua aineistoa. Mutta joillakin kustantajilla taas tämä tarkoittaa sitä, että se on ihan sitten samat asiat koskee kustantamoa ja tekijää. Eli se vaihtelee hyvin paljon kustantajittain. Aina kannattaa lukea se sopimus. Ja tämmöinen kolmas aihepiiri, mistä kysytään hyvin paljon, on erilaiset oppimateriaalit tai esitykset, kun esitän konferenssissa sitä ja tätä, saanko käyttää tällaisia ja tällaisia kuvia. Meillä on olemassa tämmöinen avointen oppimateriaalien kirjasto, jota CSC ylläpitää, ja siellä materiaalien suosituslisenssi on CC BY, tai joissakin tapauksissa myös CC BY SA. Kannattaa miettiä siis, että kumman valitsee, mutta ei oppimateriaaleille kannattaisi valita tuota CC BY ND-lisenssiä, koska se estää kaiken sen oppimateriaalin päivittämisen ja muokkaamisen, ja avoite oppimateriaalien kohdalla se on erityisen tärkeää, että sitä pääsisi myös muut muokkaamaan ja hyödyntämään ja kehittämään sitä jatkossa, jos ei enää itsellä ole intoa tai mahdollisuuksia päivittää enää sitä aineistoa, niin siinä mielessä suositellaan näitä CC BY SA-lisenssejä. Mutta aina kannattaa tarkistaa siinä vaiheessa, kun tekee niitä esityksiä, että onhan ne kuvat ja audiovisuaaliset aineistot tai mitä on käyttämässä, taulukot esimerkiksi, että onhan ne lisensoitu niin, että niitä voi käyttää ja ne voi julkaista myös avoimella lisenssillä. Ja sitten kannattaa muistaa, että aina kun antaa sen CC BY Share Alike -lisenssin, niin seuraavien käyttäjien on annettava se sama lisenssi. Ja tämmöinen, mihin me myös törmätään välillä, mikä kannattaa muistaa, että jos siellä kuvissa esiintyy henkilöitä, niin näiltä henkilöiltähän pitää olla lupa sen aineiston käyttöön ja julkaisemiseen. Ja varsinkin siinä tapauksessa, jos siellä on lapsia, niin ne on erittäin tarkkoja juttuja ja vanhemmilta pitää olla luvat. Että joidenkin julkaisujen esittäminen tai julkaiseminen voi tyssätä siihen, että ei ole vaan lupia näihin kuviin. Että tästäkin kannattaa aina sopia, kun tehdään tutkimusprojekteja, ollaan suunnittelemassa kirjoja, julkaisuja. Niin aina tämmöiset kannattaa ottaa huomioon. Sitten näitä avoimen lisensointiin ja julkaisemiseen liittyviä huolia, mitä useimmiten kuullaan. Tekijäoikeuskorvauksia tai lainauskorvauksiahan tämä CC-lisensointi ei kerrytä. Ja siitä on aika paljon ollut myös keskustelua tiedekustantajien ja kustantajien kanssa.
viime aikoina, ja toivotaan, että siihen pikkuhiljaa alettaisiin keksiä joitakin ratkaisuja. Ja sitten kannattaa miettiä silloin, että onko se tulonmenetys, miten suuri, voisiko sen tulonmenetyksen korvata jollain muulla tavalla, apurahat, tutkimusrahoitus, luentopalkkiot siitä, kun sinun aineisto on levinnyt ja se on huomattu, että sinä olet tämän asiantuntija, ja sinua kannattaa tilata luennoimaan. Ja julkaisujahan voi uudelleen paketoida myös eri tavoilla. Niin tämmöinen asia kannattaa huomioida myös. Ja se lisenssin peruminen, ja jossain on myös sitä kysytty, että lisenssiähän ei voi muuttaa. Mutta kannattaa huomioida, että kun tekee uuden version jostakin aineistosta, julkaisusta, kuvasta, mistä vaan, niin uudelle versiolle voi antaa eri lisenssi. Ja tästäkin on varmaan myös erilaisia näkemyksiä tästä, että saako sitä lisenssiä laittaa vapaampaan suuntaan, rajoittavampaan suuntaan. Sitä ei saisi ainakaan laittaa, mutta jos joku löytää jonakin päivänä sen tekstin, missä tämä sanotaan selkeästi, että sitä lisenssiä voi muuttaa vapaampaan suuntaan, niin laittakaa mulle sitten linkki siihen. Ja tämä on hyvin yleinen ennakkoluulo myös, että sitä aineistoa käytetään väärin tai epäasiallisesti. Ja se on varmaan ihan minkä tahansa aineiston kohdalla ja mitä vaan, mitä julkaistaan, niin aina voi tapahtua mitä vaan. Mutta kannattaa muistaa, että ne moraaliset oikeudet on tosiaan edelleen voimassa. Vaikka sä julkaisisit CC-bailla tai CC-nollalla, niin sitä sinun tekemää teosta ei saisi käyttää väärin. Ja jos sitä joku käyttää väärin, niin siihen voi puuttua ihan samalla tavalla kuin muihinkin tekijäoikeusrikkomuksiin tai rikoksiin. Siellä pitkissä ehdoissa on selitetty se, minkälaiset keinot on puuttua tähän toimintaan. Ja eihän sitä käräjille ensimmäiseksi mennä koskaan, eli asiasta neuvotellaan aina ensin. Ja sitten lähdetään selvittelemään näitä juttuja. Mutta meillä on tosi vähän oikeuskäytäntöä näistä CC-lisensseistä. Kansainvälisiä tapauksia on muutama, tai ollut siis tuolla tuomioistuimissa valokuviin liittyen yleensä ja musiikkiin, mutta niitä on todella vähän. Ja toisaalta se voi myös kertoa siitä, että lisenssijärjestelmä on toimiva, mutta en ole varma, voiko näin sanoa, mutta jos kyllä se vaikuttaa siltä ja ne lisenssit on pitäneet siellä tuomioistuimissa, että sitä ei ole kyseenalaistettu mitenkään. Ja hyötyjä. Aineistot löytyy paremmin, kun ne on tuolla vapaasti kaikkien saatavilla. Tiedonhaku helpottuu, kun tekee hakuja. Ei tarvitse kohdistaa jonkin tiettyyn tietokantaan, joka on maksumuurin takana. Ja kun se aineisto on saatavilla vapaasti, esimerkiksi teksti, niin se haku kohdistuu myös sinne tekstin sisältöön. Eli se ei koske pelkästään sitä tiivistelmää. Että sieltä tekstin sisällöstä voi löytyä joku kiinnostava juttu, mitä se hakija on sitten hakemassa. Ja mitä laajempi se aineiston saatavuus on, sitä mukaan voi saada uusia yleisöjä, uusia yhteistyökumppaneita, voi löytyä uusi työnantaja, ihan mitä vaan. Ja omien julkaisujen käyttö on entistä helpompaa seurata nykyisin, varsinkin jos nämä pysyvät tunnisteet ja eri viittauskäytännöt on toimivia. Ja siitähän meillä on kirjastossa myös paljon osaamista, että näissä autetaan kyllä, kun alkaa kiinnostamaan se, että mitenkäs näitä minun julkaisuja onkaan nyt käytetty ja missä on twiitattu ja onko jossakin blogissa tästä kirjoitettu, niin nämä helpottuu entisestään. Ja se myös helpottaa sitä, että jos joku käyttää sitä aineistoa jotenkin semmoisella tavalla, mitä sitä ei ole tarkoitettu käytettäväksi, niin semmoisetkin tapaukset varmasti selviää helpommin. Ja totta kai se helpottaa myös erilaisia lupamenettelyjä ja käytäntöjä, kun näitä aineistoja lisensoidaan avoimesti ja ne lisenssit on kaikille tuttuja. Ja tämmöinen ihan käytännön asia, mistä sanoin tuossa oppimateriaalin kohdalla, että joku muukin voi sitten
parantaa sitä sinun aineistoa, että huolehtia siitä, että ne oppimateriaalit päivitetään, että se ei ole pelkästään enää sinun vastuulla. Ja jos ne aineiston käyttöoikeudet jää vaan sille työnantajalle, kollegalle, naapurin Pekalle, niin joskus on se huoli, että pääseekö niitä jatkossa hyödyntämään, niin kannattaa aina kuitenkin miettiä, että miten niistä asioista sovitaan. Sitä minä korostan, ihan vaikka minkälaisia lisenssejä käyttää sitten, niin sopikaa. Ja CC-aineistohan löytää hyvin helposti. Minä nyt en kerännyt varsinaista mitään linkkilistaa, mutta ihan hakukoneisiin, kun laittaa CC License Music Photos. Voi kokeilla myös suomeksi, mutta englanti toimii yleensä paremmin. Ja Google Haussa. Sieltä voi sitten, siellä on, kun tekee näitä vähän tämmöisiä niin sanottuja kehittyneempiä hakuja, niin siellä on tämmöinen settings-kohta, siellä on advanced search, ja kun scrollaa sivua alaspäin, niin sieltä löytyy tämmöinen usage rights-kohta, ja sieltä voi sitten valita, että minkälaista CC-lisensoitua aineistoa on etsimässä. Ja kuten sanoin, niin aika usein siellä mukana on suora ohje ja linkki, miten niihin teoksiin ja tekijään viitataan, eli sitäkään ei tarvitse miettiä liian pitkään, ja aika monissa alustoissa ne on jo valmiina ne viittausohjeet. Mutta aina myös suosittelen, että järki mukana, kun etitte ja käytätte niitä aineistoa, eli jos alkaa epäilyttää, että onko tämä aineisto oikeasti avointa, niin tarkistakaa. Creative Commonsin sivuilta. Sieltä saa nämä kaikki logot ja ohjeet, miten aineistoa saa käyttää. Siellä on myös tämmöisiä tapausesimerkkejä, että miten eri organisaatiot on käyttäneet noita CC-lisensoituja aineistoja, hyödyntäneet kaupallisesti tai ei-kaupallisesti. Ja aika monelle on varmaan myös tuttu tämä avointen tiedelehtien hakemisen DOAJI, mistä löytyy sitten, siellä ei ole tosiaankaan kaikki, koska sinne pääsyä pitää anoa, mutta siitä voi myös tietää, että kyseessä on yleensä ihan laadukas OA-lehti, jos se DOAJI-listalla on. Ja meillä on DOAJI-asiantuntemusten kirjastossa, että täältä kannattaa kysyä sitten lisää myös. Elikkä, kun mietit sitä avointa julkaisemista, niin lähden miettimään ensiksi sitä, että onko aineiston kaikki tekijänoikeudet sinulla, tarvitko lupia myös muilta? Onko se aineisto oikeasti sellaista, että sä voit julkaista sen? Onko siellä jotain riskejä tai haittaa, jos sä julkaiset sen avoimesti? Onko siellä jotain tietosuojajuttuja takana? Liittyykö patenteihin, tavaramerkkeihin? Onko sinne eettisesti jotakin ongelmallista? Tämmöiset asiat kannattaa aina miettiä. Ja sitten kannattaa miettiä, että mikä se lisenssi olisi sopivin. Creative Commonsilla on tämmöinen valitsin siellä verkkosivuilla, jonka avulla voi muodostaa se lisenssi. Siinä vastataan erilaisiin kysymyksiin, että hyväksytkö kaupallisen käytön ja saavatko muut muokata. Ja sieltä sitten saa sen lisenssin, jota voi käyttää. Ja sitten on myös tämmöinen ihan yleisempi valintakaavio, jossa näkyy se ajatusprosessi siellä taustalla. Ja sitten jos vieläkin tuntuu, että se avoin julkaiseminen epäilyttää, niin kannattaa ehkä tehdä kokeilu jollakin semmoisella aineistolla, jossa tuntuu, että ei ole ehkä niin suurta riskiä, että mitä sille tapahtuu. Niin voi ihan lähteä testailemaan. Ja meiltä kirjastosta kannattaa aina kysyä. Meillä on täällä monenlaista asiantuntemusta eri aloilta ja avoimesta julkaisemisesta, niin täältä kyllä aina autetaan. Tässä oli tämä minun tietoiskutyyppinen juttu näistä lisensseistä, ja meillä on tulossa lisää näitä Open Access ja avoimen tieteen tapahtumia koulutuksia tässä vielä lokakuun ja syksyn aikana. Tämmöisen, mitkä minulla on nyt tiedossa, niin on tämmöinen artikkelimaksuihin eli APC-maksuihin liittyvä webinaari, jota on suunniteltu pidettäväksi 1.10. Ja sitten avoimen tieteen perusteet on tulossa myöhemmin, ja sitten on vielä myös
OA-viikko tuossa lokakuun lopussa. Että sieltä löytyy kyllä varmasti kaikille jotakin, jotka on kiinnostuneita avoimesta julkaisemisesta ja tieteestä.